Biologiset lääkehoidot ovat uusin psoriasiksen hoitomuoto. Niiden käyttö on lisääntynyt sitä mukaan, kun lääkkeiden tehosta on saatu lisää näyttöä. Biologiset hoidot annostellaan pistoksina tai suonen sisäisesti. Osa hoidoista voidaan pistää itse tai ne annetaan sairaalassa. Biologiset hoidot estävät tulehduksen välittäjäaineiden tai sytokiinien toimintaa elimistössä lievittäen tulehdusprosessia. Tämän seurauksena ihosolujen jakautumisvauhti hidastuu ja tulehduksesta aiheutuva ihon punoitus häviää. Keskivaikean tai vaikean psoriasiksen hoitoon on tällä hetkellä käytettävissä 2 tyyppisiä biologisia hoitoja. Näitä ovat interleukiinien 12/23 vasta-aineet, jotka annostellaan pistoksena kerran 3 kuukaudessa, sekä tuumorinekrositekijän TNF-alfan estäjät, jotka annostellaan pistoksena tai suonen sisäisesti. Niiden annosteluväli vaihtelee 2 viikkoannoksesta joka toinen kuukausi annettavaan hoitoon. Biologisten hoitojen vaikutusaika kestää niin kauan kuin niitä annetaan. Kuten kaikilla lääkkeillä, myös biologisilla hoidoilla voi olla haittavaikutuksia. Keskustele mahdollisista haittavaikutuksista lääkärisi kanssa.